fast, never finish, just a vision. Gotta keep myself together, a lot of cats on the vision. Baby, killing all my summers, so my life is on a vision. Put an onus, but I'm with a handcuff for a vision, yeah. No niin, tervepä terve, meillä se nimi on Jon Noloks ja tervetuloa uuteen pari tämän aiheena on vlogi, ei, Jon Noloksin nalminen vlogituokio 9/30. Ja mä olen nyt pitänyt pitkän tauon, mä menin sen syömisen jälkeen sitten päikkäreille, ja mä menin sen jälkeen kun heräsin, niin minä menin heti sen jälkeen kävelylle, ja nyt olen kotona jo aikaa, ja 3 tuntia sitten mä menin kävelylle tämän striimin mukaan, ja 1 tunti sitten tullut kotiin päin. Et, joo. Tänään mä olen kuunnellut Popedaa paljon. Ja nuahin Popedan musiikkiikin. Mä kuulin Edpixin videolla, että toi kamera taustassa poistettu. Se olisi aika kiva, jos mä osaisin tehdä sen selfie-tikkoon täällä jossain. Löytyi. Mä menen varmaan huomennakin kävelylle ja varmaan osa TikTok-liven jälkeen mennään kävelylle. Ja joo. Toi pleikkari vitonen ilmeisesti sai minun innostumaan enemmän. Kummia neloneja. Tai mitoneja. Nelone ei ole saanut innostumaan, kun mä sain sen heti suostumaan äidille. Sitten ilaisi nelosen. Ja sit mä sain isän synttärin lahjaksi joskus. En muista mitä vuonna. Se oli varmaan siinä vuonna, kun mä seurustelin mun ihanaa naiseni kanssa. Et. Kokeillaan.
En iyi yaşıydı. Se olisi ihan kiva, jos osaisi tehdä toi. Muka pystyis poistamaan noi taustan noista. See the octave right here. I know I'm going to. Right. Pitääkö se tehdä pleikkariasennuksista? Ei. Mistä laitteet? Jos PS5 järjestelmä ei tunnista, se on isänmoinen valaistusta. Jos et tuo sitten, että kasvot jopa kuvassa sieltä kamerakulmaa. Mun mielestä on päällä. No, ja sama. Ennissä alan sähläämään sen kanssa. Ei saa kameraakaan. Pelivideoihin on. Mutta joo, se on moro. Tilatkaa, please!